Moi, mä olen Valeria ja haluan kertoa teille vähän haaveistani kaudenhoitoalan ammattilaisena. Ja kaunis ala on aina ollut minulle enemmän kuin pelkkä työ. Se on tapa auttaa ihmisiä tuntemaan itsensä varmemmaksi, kauniimmaksi ja hyvinvoivaksi. Ja siis uskon, että hyvä olo alkaa siitä, miltä tunnemme itseämme omassa kehoassamme ja peilikuvamme katsoessa. Minulla on terveydenhuollon koulutus, eli mä olen sairaanhoitaja ja olen täydentänyt osaamistani myös kosmetologian kursseilla. Ja siis tulevaisuudessa mä haluan uudistaa lääketieteellisen taustani ja kaudenhoito. Ja esimerkiksi erikoistua ihohoitoihin, kuten happokuorintoihin, siis mikroneulauksen tai jopa esteettisiin hoitoihin. Haaveeni on perustaa oma pieni kauneushoitoala, jossa asiakas kokee olevansa tärkeä ja ainutlaatuinen. Haluan luoda turvallisen ja rentoutuvan ilmapiirin, jossa jokainen voi pysähtyä hetkeksi ja keskeytyä itsensä. Inspiraationi saan siis asiakkaista heidän tarinoistaan, hymystään, hoidon jälkeen ja siitä, että saan olla mukana kohottamassa heidän itsetuntoaan. Ja uskon jatkuvan oppimisen ja siihen, että hyvä ammattilainen kehittyy koko uransa ajan. Ja mä haluaisin tulevaisuudessa myös osallistua koulutuksiin ja oppia uusia trendeistä ja hoidosta. Ehkä joskus kouluta myös muita. Ja tämä on minun unelmani. Ja olen valmis itse asiassa tekemään töitä sen eteen. Ja kiitos paljon, kun kuuntelitte mua. Ja kiitos ja moikka teille.